Uskoisin, että niin Väinölle on ihan sama, onko se 10 vai 13. Kyllä. Ja... Joo. Terve Kori, tässä Väinö. Tätähän me ollaan totuttu näkemään. Kyllä. Marjoja. Se on kyllä harmillinen tulos tälle väylle. Sen sijaan Tuomaksella näyttäisi kyllä oikein... Mene. Täydelliseltä avaukselta. Ja. Kyllä, 6 metriä pitkä. Aiheellista. Ai. Aika suoraan kädestä tuonne leveäksi ja ei osu yhtään mihinkään ja pomppas koriin. Niin. Itse olin sanomassa ihan samaa. Helppo saada semmoinen karmea heitto aikaiseksi. Juuri näin. Väinö, ja jos joku on putteriheitto, niin tää on putteriheitto. Ja butteriheitto suorastaan oli niin voin pehmeä tuo. No nyt oli kyllä. Semmoinen ihan sanattomuus. Kato nyt sitä. Jos tämä heitto olisi avokaado, niin se olisi jo syömäkelvoton. Se oli nimittäin niin pehmeä. Lopettaa. 200 metrinen väylä ja mies aloittaa paikaltaan heitolla. Ja katoppa tätä. Onpa. Sinne taitaa mennä Väinön viereen. No, aika tarkka heitto, jos no se riitti siihen. Jos jonkun linjoja kannattaa seurata, niin se yleensä on väneen. Katsotaanpas miten Joonaksen. Birdie-putti. Matkaa on. Ja loistavaa. Mahtavaa putti. Oli kyllä niin paljon ketjuja tossa putissa, että sillä olisi voinut ajaa talvellakin. Joo. Minä toivon niin. Ainahan tätä. Siitä kun flippaa, niin on muuten hyvä. Ja kiekko tuli suoraksi. Niin kuin Väinö sanoi, morjens. Hei, kiitos Leevi. Nähtiin nyt yksi heitto, mikä ei osunut puihin. Niin monta kertaa ehtiin virittää tossa, että mekin ei oo niinku virittyä. Eikä. Oi. Ei. Hyi. Ja kato on vielä, ei sentään mennyt sinne puun taakse. No noin, se tapahtuu. Kyllä. Kiekko kääntyi suoraksi ja koko kiekollinen keskellä. Täysin esteetön kuitenkin onneksi. Ja todella hyvin. Hieno putti. Tuosta pitäisi saada vähän niin kuin lisäpistet, jos se jää roikkumaan tuonne ketjuihin. Aivan. Katsotaan Leevikö. Leevi varmasti pelaa kolmosta. Joo, Leevi pelaa kolmosta tälle väylälle. Toki, että niin, nyt jos tuohon verrataan Väinö ja Joonaksen heittoihin, niin tämä oli se oikea peli. Niin, kyllä. No, lopputulos on sitten lopulta tietenkin sitten sanelee. Tästä, tää ei ole kuitenkaan mikään helppo. Vaikka matkaa ei paljon ole, niin se autorajat on edelleen siellä olemassa. Ja ne tulee niin nopeasti tuolla vastaan. Näin. Ei ole mikään helppo. Aika paljon on matkaa. Ja sitten heitettiin kyllä ihan konan laitteesta ohi. Siinä. Harmillinen loppu Leevin loistavalle tokalle kierrokselle. Ja siinä nähtiin nuoren miehen ilmeistä kyllä, että ne. Vielä pitäisi tääkin laittaa. Joo, jostain olisi riittävä vielä voimaa tähän viimeiseen puttiin, että ne ei lähde ihan kokonaan käsistä. Come on, Leevi. Ai ei. Että. Ihan sattuu sieluun katsoa tuota. Leevillä on nyt joku pieni aivopieru tuolla menossa. Joo, hän oli hyvin tyytyväisen näköinen. No niin, siihen loppui Leevin taistelu tältä väyltä. Todella kammottava julma loppu. Quattrobogi tuohon loppuun. Kyllä, julma loppu ja näin, tällaista tää joskus on. Se on frisbeegolfia. Se jännittää huomattavasti enemmän tuo puttaaminen. Mutta ei Kristiania. Hei Kristiania. Olipa hieno punkti. Aivan mielettömän hyvä ja rohkea peli tosta. Kyllä. Siitä muuta kuin pirkku pois kuleksimasta. Eikä. Oho. Ei. Katsotaanpa nyt.
kiekko nousee pystyyn ja liike-energia kuljettaa sen kokonaan näistä ketjusta läpi ja takapihalle. Tuo ei... Hyvin epäärä. Siellä oli paljon ketju. No harm, no foul, niin kuin ne sanoo tuolla Yhdysvalloissa. Christian sen sijaan näyttää nälkäiseltä. Ai vitsi. Se oli jo toinen mahtava putti. Joo, ja molemmat on tuommoisen alamäkeen pitkiä putteja. Riski on niinku valtava noissa, jos se ei onnistu, mutta kun on tuommoinen luottamus, niin kuin Christianilla on, niin mikä se on ajassa? Ja mukava nähdä, kun aviari löytää tuonne korin pohjalle. Ja näin ollen päästään semmoisen tämän kisan jälkeen olla, että kun kolme täyttäkierrosta on pelattu, niin Väinö Mäkelä ja Lauri Lehtinen, Jyväskylän miehet siellä jaetulla ykkössijalla. Ja joutuvat sitten pelaamaan pienet playoffit, että selviää, että kumpi voittaa.